Erityisesti murrosikäiset pojat käyttävät kuitenkin tietokonetta mieluummin pelien pelaamiseen. Innokkaimmat pelaavat kaiken vapaa-aikansa yöunien ja joskus koulumenestyksenkin kustannuksella. Huippuun hiotut pelitaidot voivat kuitenkin johtaa jopa ammattilaisuuteen. Sponsoritkin ovat alkaneet kiinnostua näistä nuorista virtuooseista. Nämä kaverit ovat vielä koululaisia ja opiskelijoita. Ikää on 20 molemmin puolin. He ovat joukkue, jota yhdistää yksi intohimo. Miltä sun mielestä köpis näyttää? Tää on vähän niinku Forssa tämmönen. Vähän ränkistynyt synkämies. Toi peltiaide kyllä antaa vähän sen luukin. Minne ovat kaikki nuoret miehet? No, tai ainakin aika monet menneet viikonloppuna ihan täällä Kööpenhaminan keskustassa. No tietysti tänne. Ai. Pohjoismaiden suurimmassa nettikahvilassa on alkamassa iso turnaus. Edessä on 2 päivää lähes tauotonta pelaamista tietokoneen ääressä. Mitä kaikkea sulla on siellä? Sieltä löytyy oma näppäimistö, oma hiirimatto ja oma hiiri. Siinä on yleensä ne tärkeimmät ja sitten jotkut haluaa omat kuulokkeet ottaa mukaan. Siihen mihin tottuu kotona, niin niillä yleensä pelataan sitten täälläkin. Kansainväliset turnaukset ovat tervetullutta vaihtelua kotikoneen ääressä nököttämiseen. Useimmiten ottelut käydään kotikoneelta, jolloin joukkueella on vain ääniyhteys keskenään. Miten sä oot valmistautunut tähän? Ei mitään kummosempaa, ihan tavallisesti. Tosin yöunet jäi vähän vähin 3 tuntia, että ei pysty kauheasti valmisteluja ole. Että ihan vaan samaa rutiinia, mitä on aina ennenkin ollut. We know them from before they were allowed to check. Everybody know them. They've been a fearsome team all the way. Best Finnish team and top 3, well, 5-3 at least all the way. Saanko kysyä? Saa kysyä. Niin, meni vähän ohi, että mä kyllä ajan sitä itää Jeeppiä Lonen jälkeen, mutta mitä mä teen sitten alussa? Sä menet alussa, niin juokset joko TNT tai spawnaat rappesta tai monesta nyt vaseen tai niitä korvautuu jompikumpi. Maailman tietokonepelimarkkinoilla liikkuu jo huomattavasti enemmän rahaa kuin elokuvateollisuudessa. Tanskalainen urheilukanava välitti tämän turnauksen koemielessä nettiin selvittääkseen katsojakiinnostusta. Aluksi nettiyhteys oli mitoitettu 500 katsojalle, mutta lopulta se jouduttiin nostamaan 15 000. Already now in the States and in Asia they got a lot of television stations who only broadcast games. And there also are gamers that are doing a living of it, are professional gamers like a professional soccer player. They are earning a lot of money. And of course we would like to do a television station in Denmark too. Suomessakin tietokonealan laite- ja ohjelmistovalmistajat ovat alkaneet kiinnostua huippupelaajista. Muutama sponsoroitu joukkue reissaa jo maailmalla eri turnauksissa. Mehän ei niinku rahapalkkioita makseta pelaajille, vaan pelaajille mahdollistetaan se pelaaminen. Eli tuodaan niille ne laitteet saataville, että he pystyvät mahdollisimman hyvillä laitteilla pelaamaan ja ei sitä kautta joudu antaa vastustajalle tasoitusta. Mahdolliset turnausvoittopalkkiot tiimi saa pitää itse. Kuinka isoksi asiaksi nämä rahapalkinnot ovat tulossa? Se riippuu vähän pelistä, että eri peleissä on eri suuruiset rahapalkinnot ja onhan tuossa väläytelty yli 1 000 000 palkkioista niin kuin yhdessä turnauksessa ja me ollaan otettu linja, että lähdetään varovasti liikkeelle ja katsotaan miten tämä kehittyy ja sitä kautta kun tulee tuloksia, niin myöskin tietysti panostukset kasvaa. En mä tiedä, pelottaa. Joo, pitäis kyllä käydä sitäkin. Huipputiimeihin alkaa olla jo tunkua.
tällä tasolla, mitä meidän joukkueen tässä on, niin kyllä siinä vähän pitää katsoa, että ketä otetaan ja ketä ei. Ja kyllä yllättäen monelle pitää antaa pakit valitettavasti. Hyvinkin nopeasti. Pystyy sekunnin sisään painaa 10 näppäintä kerralla. Esimerkiksi painan vasemmalla kädellä 2 näppäintä. Sitten painan 3 näppäintä vasemmalla kädellä ja oikealla kädellä 1 näppäintä. Taas toista näppäintä ja jälleen kerran toista näppäintä oikealla kädellä. Jalkapolkimia ei ole. Anteeksi? Jalkapolkimia ei ole. Ei ole jalkapolkimia. Kaikkiaan sormilla tehdään. No miten mieltä olisitte, jos hänelle aukeaisi tämmöinen ammattipelaajan ura, mistä hän haaveilee? Että onhan niitä biljardiammattilaisia ja tikanheiton ammattilaisia ja vaikka mitä ammattilaisia, että eihän siinä. Oudolta vaan tuntuu, että joku semmoisesta maksaa. Pelien päivitykset kuitenkin sotkevat joskus kuviot. Jos on ammattipelaaja ja sä pelaat vain yhtä peliä, niin kyllähän siinä oppii tuntemaan pelin ihan läpikotaisen. Jos siinä tulee joku pieni päivitys, josta sä et pidä, niin sulla saattaa niinku muuttua peli kokonaan. Svide onkin nyt vaihtamassa toiseen ennestään tuttuun peliin. Laitettiin semmoinen pieni kavejuikka pystyyn. Sitten pelattiin sillä vähän, niin aukesi semmoinen mahdollisuus sponsoreihin ja muihin. Se tavallaan innostutti, kun oli 7 vuotta unelmoinut, että pääsisi pelaamaan sitä peliä ammattilaisuudella. Kyllähän ammattipelaaja voisi pelata ammatikseen, kunhan se ei mene siihen, että pitää niinku koko ajan olla koneella, että ei tätäkään jaksa koko aikaa tehdä kuitenkaan. Että semmoinen muutama tunti matsi päivässä, niin se on ihan sopivaa, mutta niinku, että koko päivää ei koneen ääressä ei jaksa olla.